24. päivä joulukuuta, jouluaatto. Me istutaan Kuortaneella Etelä-Pohjanmaalla ja tässä mun edessäni on Heli. Kerrotko itsestäsi, Heli, ensin? Elikkä mä oon 24-vuotias, oon tällä hetkellä tamperelainen ja oon Lapualta kotoisin. Ja asuin Lapualla 18-vuotiaaksi asti. Kävin lukioon ja sitten lähdin opiskelemaan yliopistoon Raumalle ja opiskelin siellä luokanopettajaksi. Ja nyt sitten oon naimisissa ja asun Tampereella ja käyn Lempäälässä töissä ja oon tällä hetkellä 6. luokan opettajana ja asutaan siellä ja ollaan ja viihdytään. Nyt näin joulun aikoihin mä ajattelin, että mä voisin kysyä sulta, miten Lapualla vietettiin sun lapsuudessa jouluja? No, aina siihen on tietenkin kuulunut syöminen ja sitten ollaan käyty sukulaisissa ja kirkossa ja hauroilla ja vietetty paljon aikaa perheen kanssa. Se on niinku se ydinjuttu ollut aina ja totta kai siihen nyt kuuluu pukki ja lahjat ja kaikki nämä muukin, mutta kyllä se on ollut enemmän sellainen perhejuhla niin kuin se on nytkin. Totta kai se on vaan ehkä vähän muuttunut, ettei sitä pukkia nyt enää niin kovaa odoteta, mutta että nautitaan enemmän vaan sitä seurasta. Ja kirkko kuuluu hirveän olennaisena osana, että aina ollaan käyty joko aattohartaudessa tai joulukirkossa tai jossakin. Osaisitko se antaa sellaisen kunnon kuvauksen heti aamusta iltaan lähtien, tunti tunnilta, mitä tehdään perinteisenä jouluna? Joo, ennen meillä oli aina niin, että herättiin aamulla ja mentiin saunahan. Saunan tuoksu oli heti aamulla, kun heräsi, niin ihanasti vastasi. Ja sitten saunan jälkeen syötiin riisipuuro ja sitten lähdettiin haurolle ja sitten kun tultiin haurolta, niin käytiin matkalla äitin siskon luona. Ja sitten joulurauhan julistus kuunneltiin joko siellä siskon luona tai kotona. Se oli aina vakio. Ja sitten kotona syötiin kaikki nämä kinkut ja laatikot ja rosollit ja kaikki. Ja sitten illalla mentiin mumma ja paapan luo ja siellä oli sitten isän puolelta kaikki sukulaiset. Ja kaikki serkkujen kanssa siellä jännitettiin kovasti pukkia ja meitä on aina hirveästi leikitetty sitten, että on pitänyt näytellä ja esitellä pukille kaikkia juttuja. Ja siellä istuttiin sitten suvun parissa hyvin pitkäänkin ja sitten tuli pukki ja jaettiin lahjat ja sitten juotiin siellä vielä kahvit ja sitten lähdettiin kotiin ja kotona oli sitten vielä aina omat paketit. Ja sitten kun tuli vähän vanhemmaksi ja mä oon laulannut paljon Lapuan nuorisokuorossa, niin sitten tuli tää pukkipalvelu, että oli itse sitten joulumuorina tai tonttuna ja kierrettiin talosta toisiin. Oli sellainen 6-7 paikkaa aina illassa ja sitten siellä laulettiin ja leikitettiin jotakin muita lapsia ja jaettiin niiden lahjat. Tuleeko sen tuosta mieleen jotakin hyviä tarinoita, jotakin jota tapahtuu? No tietenkin se, että oli niin hienoa nähdä erilaisia jouluja. Että joissakin oli, siis ei sitten ole montaa vuotta, niin vielä ihan siis oikeat kynttilät kuusessa, joka mun mielestä oli hienoa nähdä sellainen joulu. Ja ainahan lapset oli hirveän innoissaan ja sitten mä muistan senkin, että vaikka me mentiin ihan lähisukulaisten luo, mutta kun mä olin pukeutunut tontuksi, niin ne ei silti tunnistanut, että hyvänen aika tuo sana tuo Heli, vaan mä menin ihan täysin tonttuna sitten niillekin. Mutta sitten tietenkin se, mikä on kuulunut paljon niin kuoron myötä, niin on ollut se, että ollaan laulettu aina Jumalan palveluksesta ja aattohartaudesta jossakin ja on ollut joulukonserttia ja kaikkea tällaista.